Rukoillaan. Kun semmoinen etuoikeus meille on annettu, saadaan rukoilla. Saadaan lähestyä Jumalaa, niin Jumala lähestyy meitä. Se on aika semmoinen ajatuskin, että miksi me rukoiltaisiin, jos ei Jumala olisi elävä Jumala. Sen takia me rukoillaan, kun hän on elävä Jumala ja hän kuulee meitä ja me saadaan ottaa vastaan se ymmärrys, että hän on tässä läsnä meidän kanssamme. Ja sen takia, Herra, me käännytään sun puoleen, että me saataisiin semmoinen hyvä mieli kohdata sinun sanasi ja oltaisiin avoimin mielin sydän auki ottamassa vastaan jotain tälle tielle, tälle vaillinaiselle tielle, jossa saadaan kulkea täydellisen Jumalan kanssa käsi kädessä, jos me kuullaan hänen äänensä. Ja sinä sanot, että Kolossalaiskirjeessä sanotaan 4.12, että meillä on mahdollisuus tietää sinun täydellinen tahtosi, se mitä sinä haluat meidän elämästämme ja miten sä haluat meitä johdattaa, niin meillä on mahdollisuus tietää se kyllä se sinun tahtosi. Ja sitä me pyydetään tässä iltapäivässä ja tänä viikonloppuna ja siunataan toinen toisiamme. Siunataan se sana, Herra, mikä sä haluat meille tänään antaa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Ollaan luettu Danielin kirjaa tässä muutamana päivänä nyt Raamattulukuohjelman mukaan ja ajattelin tänään puhua muutamasta luvusta, mitä on luettu Danielin kirjasta. Tuli sydämelleni myöskin se tuosta Arista, kun hän on muuttanut tuonne Babyloniaan ja mekin kun muutettiin tänne Ruotsin Babyloniaan aikanaan ja kieltä osasi tietenkin jonkin verran itsekin, mutta on siinä haasteita tulla uuteen kulttuuriin. Jarilla on ollut vielä haasteita, kun siellä ei osata oikein englantiikaan, niin sinun täytyy opetella uusi kielikin kokonaan. Ja kulttuureissa on kuitenkin selkeä eroja. No mihin joutui Daniel ystäviensä kanssa, Hananian, Miisaelin ja Asarian kanssa? Ne joutui sinne Babyloniaan ja heidän piti opetella kokonaan uusi kieli, kokonaan uusi kulttuuri. Ja tämä johtui siitä, kun Nebukadnessar Baabelin kuningas valloitti Jerusalemin ja silloin tässä sanotaan Danielin kirjan ensimmäisen luvun alussa, että Herra antoi hänen käsinsä Juudan kuninkaan ja sitten lähdettiin pakkosiirtolaisuuteen. Ja nämä kaikki neljä veljestä niin oli sitten Juudasta, Juudan sukukunnasta. Ja nämä oli sellaisia, jotka valittiin. Sinne piti valita nuoria, kauniita, viisaita miehiä, jotka sitten oli määrätty palvelemaan tätä uutta kuningasta. Ja tämä uusi kuningas oli maailman hallitsija, sen aikaisen maailman suurin hallitsija. Mä itse muistan, kun mä tulin tänne Ruotsin kirkkoon silloin töihin, ja vaikka ruotsia osasin kohtuullisesti, niin en mä kuitenkaan osannut niin, että mulla olisi ollut helppoa. Mutta sen muistan, että kun käytiin Raamatun kohtia läpi ja meillä oli esimerkiksi pappien kokous ja sitten jaettiin niin kun sen Raamatun lukemisen kautta, että mitä siinä voisi olla semmoista, mitä seuraavana sunnuntaina kaikki voisi käyttää. Niin sen muistan, että siinä ei ollut mitään ongelmia. Mulla oli ruotsinkielinen Raamattu ja sitten jaoin niitä asioita, mitä Jumala herätti sen luetun perusteella. Vaikka mä oon sanonut kieltä hyvin, mutta sen mä pystyin. No minkä takia? Sen takia, että Jumala antoi siihen viisautensa. Ei se ollut musta lähtöisin. Minä en olisi voinut sitä selittää enkä osallistua siihen keskusteluun ilman Jumalan antamaa viisautta. Eli sitä taivaallista, mitä me tarvitaan kaikki. Ja näiden veljesten kohdalla oli ihan sama asia. He sai uudet nimet. Ja tässä on aika syviä merkityksiä näillä nimillä, mitkä he sai verrattuna siihen, minkälaiset nimet he olivat saaneet sitten Juudassa. Mutta yksi mielenkiintoinen on, että Daniel sai nimen Beltesassar, ja tämä Beltesassar oli viimeinen hallitsija sitten Babylonissa, ennen kuin assyrialaiset tuli ja vallotti sitten Babylonian. Ja Danielin nimi merkitsee Jumalan tuomioa, ja tämä Beltesassar näki siinä seinällä, kun se käsi piirsi sen, että sut on kevyeksi havaittu ja niin edespäin.
ja punnittu ja tällä tavalla. Ja silloin sitten tämä tuhottiin tämä valtakunta, tämä Babylonian valtakunta. Eli Daniel viimeisenä, hänen nimensä kertoi, niin hän antoi sen viimeisen Jumalan tuomion sitten tälle kansalle. Ja tässä on muitakin tämmöisiä, mutta en mene siihen nyt sen syvemmin. Joka tapauksessa Jumalan sana on näin tarkka, että jopa nämä nimet, jotka he sai, niin merkitsi jotain sitten kokonaisuudessa. No, he pääsivät kuitenkin sitten kuninkaan pöytään, eli maallisen kuninkaan pöytään. Täällä Ruotsissakin papilla oli 1 000 euroa yli parempi palkka kuin Suomessa, että täällä niin kuin tavallaan tämä maallinen leipä oli paremmassa mahdollisuudessa kuin Suomessa tai mitä aikaisemmin oli. Mutta he pääsivät kuninkaan pöytään, mutta maan kuninkaan pöytään. Ja silloin, kun niitä ruvettiin kasvattamaan, se kasvatus kesti 3 vuotta. Ja tässä sanotaan 5. jakeessa, että kuningas määräsi heille jokapäiväiset annokset ruokaa kuninkaan pöydästä sekä viiniä, jota hän itse joi. Ja heitä oli kasvatettava 3 vuotta ja niiden kuluttua heidän piti tulla kuninkaan eteen. Eli silloin oli sitten testi, koe. Ja mitä tapahtui? Tässä sanotaan jakeessa 8 tällä tavalla, että mutta Daniel päätti lujasti olla saastuttamatta itseään kuninkaan pöydän ruoalla ja viinillä. Viinillä ja ruoalla, jota kuningas söi ja joi. Ja hän anoi hoviherrojen päälliköltä, ettei hänen tarvitsisi saastuttaa itseään. Alkukielessä tässä on käännöksessä laitettu, että pani sydämensä päälle. Eli päätti lujasti olla noudattamatta tämän maan niin kuin ehtoja, tämän maallisen Herran ehtoja. Hän halusi noudattaa Jumalan ehtoja, Jumalan sanan ohjeita. Ja muistan, kun tänne Ruotsiin silloin tuli, niin mun joku semmoinen ystävä sanoi mulle, että kun sä voit mennä sinne perkeleen synagogaan, jossa on luovuttu Jumalan sanasta, että ethän saa enää uskossakaan. Se on toki se ajatus jostain näkökulmasta, kun Ruotsin täällä on, niin kuin nyt Suomessakin, luovuttu monissa seurakunnissa jo Jumalan sanasta, niin se vaikutus tulee, että miksi mennä mukaan semmoiseen. Mutta mennä sitten, niin täytyy tietää tietenkin, että Jumala on sinne lähettänyt. Ja se oli ihan itselläkin selkeä, että tänne oli kutsu. No mitä tapahtui? Hän päätti itse lujasti, kääntyi Jumalan puoleen, niin silloin jakeessa 9 sanotaan, että Jumala salli Danielin päästä hoviherrojen päällikön armoihin ja suosioon. Siis Jumala salli, Daniel rukoilu, hän päätti, mutta ei hän voinut sitä itse vaikuttaa. Mutta Jumala vaikutti niin, että Danielin ei tarvinnutkaan sitten ystäviensä kanssa saastuttaa itseään tässä maailman kuninkaan pöydässä. Ja tästä vielä sen verran, että kun maailmahan saastuttaa Raamatun mukaan meidät, me eletään maailmassa, mutta ei saisi elää maailmasta. Ja muutamia kohtia katoin esimerkiksi tällaisia. Minun sydämeni on murtunut rinnassani, kaikki luuni raukeavat. Minä olen kuin juopunut mies, kuin sankari, jonka viini on voittanut. Herran edessä, hänen pyhien sanojensa edessä. Eli se voittaa niin kuin Herran sanan pahimmillaan, se maailman tarjous. Kun viini, tässä on multa siitä Belsassarista, kun viini oli makeimmillaan, käski Belsassar tuoda ne kulta- ja hopea-astiat, jotka hänen isänsä Nebukadnesar oli ottanut Jerusalemin temppelistä, että kuningas ja hänen ylimyksensä ja hänen puolisonsa ja sivuvaimonsa joisivat niistä. Eli se johti siihen, ne rupesi pilkkaamaan sillä tavalla, että ne otti ne Jerusalemin temppeli hopeaa kultaasti ja rupesi juomaan niistä, mikä tietenkin oli täydellisesti Jumalan ohjeiden vastasta. Herkullista ruokaa minä en syönyt, ei liha eikä viini tullut minun suuhuni, enkä minä voidellut itseäni öljyllä, ennen kuin 3 viikon päivät olivat loppuun kuluneet. Daniel sanoi Daniel 5. luvun jakeessa 2. Ja Hosea sanoi näin, että aureus ja viini ja rypäle järjen ihmiseltä. Eli se saastutus, mikä sieltä tulee, niin se tarkoittaa sitä, että kiinnittyy silloin niihin asioihin,
ja ne hallitsee sun elämää. Mutta Daniel päätti lujasti, että hän haluaa seurata Jumalan suunnitelmaa ja tahtoa. Silloin tämä hoviherra vastaa, että hänen henkensä on tässä alttiina, että miten hänen käy, jos teidät havaitaan kalpeammiksi kuin muut ikäistenne nuorukaiset ja teette syylliseksi minut Jumalan edessä. Ja silloin Daniel vastaa, että koettele 10 päivää, annetaan meille vain kasvisruokaa syötäväksi ja vettä juotavaksi. Ja niin tapahtui. Ja sitten tämän jälkeen, kun se 10 päivää oli kulunut, tämä hoviherra heitä, niin havaittiin, että ne oli kauniimpia ja terveempiä kuin yksikään niistä nuorukaisista, jotka olivat syöneet kuninkaan pöydän ruokaa. Mutta se, kun Daniel päätti lujasti, niin se koeteltiin sit käytännössä, että hän suostui siihen. Ja silloin ne sai Jumalan siunauksen. Ja maailman tarjoukset ei päässyt saastuttamaan. Tämä oli vasta ensimmäinen testi Danielille ja niiden ystäville. Me saadaan tästä, mä otan muutaman esimerkin, vaan mihin tämä pikkuhiljaa johti. Eli Jumalan tapa kasvattaa, kouluttaa meitä on, että se aloittaa jostain pienestä asiasta. Jos me ollaan siinä uskollisia, niin me päästään seuraavaan. Jos me ollaan siinä uskollisia, niin se on seuraava ja niin edespäin. Ei me kestettäisi niitä kovempia koetuksia ennen kuin me ollaan opittu tuntemaan, että Jumala on uskollinen ja luotettava. Ja ne voi näyttää aika pieniltä joskus ne asiat, missä Jumala puhuu meille. Ja me tiedetään kyllä omassa tunnossa ja Pyhän Hengen ohjauksessa, kyllä me tiedetään, mikä on oikea ja mikä väärä. Me joudutaan painamaan Jumalan sana niin kuin mielestämme ja sydämestämme, jos me toimitaan vastoin hänen tahtoansa. No joka tapauksessa niin ne söi sitä kasvisruokaa ja sitten kun ne päivät oli kulunut, niin silloin ne nuorukaiset tuotiin siis nämä 4, Daniel ja heidän ystävänsä, hoviherrojen eteen ja ne näyttikin sitten paremmalta kuin kukaan muu. Ja tämän jälkeen ne päivät, ne 3 vuotta kun oli kulunut, ne tuotiin sitten Nebukadnessarin eteen. Ja kun Nebukadnessar keskusteli näiden nuorten kanssa, niin hän havaitsi, että kenessäkään ei ollut semmoista viisautta ja ymmärrystä kuin heillä oli. No mikä se ymmärrys oli? Se oli tietenkin Jumalan antama, kun oli uskollisia. Jumala asetti ne sen jälkeen suunnitelmansa mukaisesti tämän hovin, eli tämän hallinnon kuitenkin niin kuin johtajiksi. Ja tämän jälkeen niin sitten tämä eteni niin, että Danielista tuli sitten tämän hovin yksi suurimpia, voisi sanoa, että pääministeri suorastaan. Ja Raamatussa sanotaan Pietarin kirjassa näin, että sillä jos he meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta ovatkin päässeet maailman saastutuksia pakoon, mutta niihin taas kietoutuvat ja tulevat voitetuksi, niin viimeinen on tullut heille ensimmäistä pahemmaksi. Eli me päästään vapaaksi Jeesuksen Kristuksen kautta maailman saastutuksia, niin kuin nämäkin pääsi läpi. Ja sitten alkoi varsinainen suunnitelma, joka Jumalalla oli, niin toteutua heidän elämässänsä. No, sitten on semmoinen tilanne, että hallitsija Nebukadnessar näki unen, ja se oli niin vaikuttava se uni, että hän halusi tietää sen unen merkityksen. Ja hän sanoi näille tietäjille, manaajille, unenselittäjille, kutsui ne koolle, kaikki kaldealaiset viisaat, ja nämä ei ollut mitään ihan pikkupoikia. Tänä päivänäkin vielä meidän matemaattisista kaavoista on osa heidän näitä vanhoja kaavoja, se tähtitieteestä ynnä muusta. Että ne oli tosi viisaita ja ymmärsi matematiikasta paljon. Mutta kuitenkin tämä kuningas oli niin merkityksellinen se uni, niin se sanoi, että hei, et kertokaa se uni mulle, minkä mä näin. Ei hän kysynyt, että kertokaa se selitys mulle. Ensiksi hän sanoi, että kertokaa se uni ja sitten sen unen selitys. Että jos te kerrotte sen unen mulle, niin hän on varma siitä, että silloin te osaatte kertoa sen selityksenkin. Mutta jos mä kerron teille sen unen, niin tehän voitte keskenään sopia ja keksiä ihan mitä valheita tahansa. Ja ne sitten sanoi, että ei se ole millään mahdollista, että tämmöistä ei ole kukaan koskaan vaatinut, ei yksikään kuningas koko maailmassa. Ja sitten he sanoi näin, että asia, jota kuningas vaatii, on vaikea, eikä ole ketään, joka voisi ilmoittaa sen kuninkaalle, paitsi jumalat, joiden asuinsija ei ole ihmisten luona.
ei ole lihan luona. Tämän kuultuaan kuningas suuttu vimmastui ja käski surmata kaikki Baabelin viisaat. Ja siihen viisaiden joukkoon kuului Daniel ja nämä hänen ystävänsä myöskin. Ja silloin tässä tilanteessa, että niillä oli määrätty jo kuolemantuomio koko tälle hoviväelle, niin silloin Daniel sitten lähestyy tätä henkivartijaa ja pyysi aikaa siihen, että hän voisi yrittää selittää tämän unen. Niin mitä hän teki? Rupesi miettimään, mitä se tarkoittaa. Ei. Vaan hän meni kotiin ja otti nämä kolme kaveria kasaan. Ne piti rukouskokouksen. Eli yhdessä rupesi kääntymään Jumalan puoleen. Ja tämä luku 2 ja 18 sanoo, ja kehoitti heitä rukoilemaan armoa taivaan Jumalalta tämän salatun asian tähden, etteivät Daniel ja heidän toverinsa tuhoutuisi yhdessä muiden Baabelin viisaiden kanssa. Ne ymmärsivät, että jos ei Jumala auta, niin kaikki kuolee ja tuhoutuu. Ja niin se on, ystävät, meidänkin elämässämme. Nyt mentiin toiseen koetukseen sen ensimmäisen koetuksen jälkeen. Ensiksi katsottiin vain, että mikä sapuska maistuu. Ja kyllä ne houkutukset meillekin tulee maailmasta. Se on niin, että myönnetäänkö me se vai ei. Mutta se on koko ajan olemassa, se houkutus. Se on tässä vaikuttamassa meihin. Ja ne valinnat me tehdään sitten. Ja me ei pärjätä niissä yksin. Ja sen takia mekin käännytään yhdessä Jumalan puoleen. Ja mitä tapahtui? Raamattu sanoo näin, jae 19, Daniel 2. Silloin salaisuus ilmoitettiin Danielille yöllisessä näyssä. Niin Daniel kiitti taivaan Jumalaa. Jumala ilmoittaa ihan varmasti sen, mikä on hänen tahtonsa. Jumalan tahto on johdattaa meitä, ei hänen tahtonsa meitä kuljettaa harhaa. Tässä sanotaan, mä luen tämän Kolossalaiskirjan 4.12 teille. Teikäläinen Epafras, Kristuksen Jeesuksen palvelija, tervehtii teitä. Hän taistelee aina rukouksissaan teidän puolestanne, että pystyisitte täydellisenä ja täysin varmoina kaikessa, mikä on Jumalan tahto. Kysymys on vaan siitä, että me vietetään aikaa ja seisotaan neuvotteluissa, niin me saadaan varmasti tietää Jumalan tahto. Ja silloin Daniel kiittää, olkoon nimi siunattu ikuisuudesta ikuisuuteen, sillä hänen on viisaus ja voima. Hän muuttaa ajat ja hetket, hän syöksee kuninkaat vallasta, hän nostaa kuninkaat valtaan, hän antaa viisaille viisauden ja ymmärtäväisille ymmärryksen. Hän antoi kaiken kunnian tästä Jumalalle. Hän paljastaa syvät ja salatut asiat, hän tietää mitä on pimeydessä ja valkeus asuu hänen luonansa. Ja sitten hän kiittää ja ylistää Jumalaa, että Jumala on antanut sen viisauden ja voiman, että mitä ne pyys, että ne pysyy hengissä. Ja niin, Daniel meni tämän henkivartijan luo ja ilmoitti, että vie minut kuninkaan eteen, niin minä ilmoitan selityksen. Ja niin tapahtui. Hän meni sinne ja kertoi tämän selityksen. Ja silloin hän sanoo tällä tavalla, salaisuutta, jonka kuningas tahtoo tietää, eivät viisaat manaajat tieteet, eivätkä tähtien selittäjät voi ilmoittaa kuninkaalle. No mikä oli se salaisuus? Se salaisuus oli ensinnäkin heidän kohdallaan se, että he säilyivät hengissä, he pelastuivat. Se on se salaisuus, joka meille on ilmoitettu Kristuksessa Jeesuksessa. Ja Jumala haluaa, että se salaisuus vahvistuu meissä ja meidän usko ja luottamus häneen vahvistuu. Ja Daniel meni sanan kanssa, Jumalan ilmoituksen kanssa, sen kuninkaan eteen. Ja tämä sana voitti sen toisen puolet, että ne olisi kuollut. Ja sitten hän kertoo tämän, mitä se oli nähnyt. Tämä uni on tosi merkitsevä monella tavalla, mutta tämän raamatutunnin tarkoitus ei ole puhua tästä unen merkityksestä. Se vaikuttaa tässä meidänkin ajassa vielä ja niiden Jumalan ilmoitusten toteutumista. Näistä suurin osa tästä näystä on jo toteutunut, minkä tämä näki, tämä Nebukadnessar, ja pieni osa vielä toteutumatta. Joka tapauksessa, kun hän kertoi tämän, niin silloin tämä Nebukadnessar sitten sanoo seuraavaa.
Silloin kuningas Nebukadnessar heittäytyi kasvoilleen maahan, osoitti kunnioitusta Danielille ja käski uhrata hänelle ruokauhria ja suitsuketta. Kuningas sanoi Danielille, teidän jumalanne on todellakin jumalien jumala ja kuninkaiden herra, salaisuuksien paljastaja, sillä sinä olet pystynyt paljastamaan tämän salaisuuden. Sitten kuningas korotti Danielin suureen arvoon, antoi hänelle paljon kallisarvoisia lahjoja ja koko Baabelin maakunnan hallittavaksi ja asetti hänet kaikkien Baabelin viisaiden ylimmäksi päämieheksi. Nyt oli toinen koetus. Hän meni sanan kanssa ja silloin tämä Nebukadnessarkin ymmärsi, että näillä nuorukaisilla on jotain semmoista todellista ja aitoa, joka muutti myös hänen asenteensa siihen Jumalaan, jota nämä kolme tai neljä veljestä sitten todisti ja piti siitä kiinni. Tämän jälkeen kuitenkin tämä kuningas pystytti kuvapatsaan, joka oli 60 kyynärää, eli noin 30 metriä korkea, 28 metriä muistaakseni joku on laskenut tarkasti ja 3 metriä leveä, tämmöisen kultaisen kuvapatsaan, jota kaikkien piti sitten kumartaa. Eli hän sai selkeän ilmoituksen, kuka on Jumala, mutta silti hän korotti itsensä Jumalaksi. Ja kaikkien piti kumartaa tätä, tämä on tuttu tarina varmasti teille kaikille. Kaikki satraapit, käskynhaltijat, maaherrat, neuvonantajat, aarteistohoitajat, tuomarit, poliisipäälliköt, maakuntien virkamiehet ja kaikki piti tulla sinne vihkimysjuhlaan ja kaikkien piti kumartaa tätä patsasta. Nyt tuli se todellinen koetus myös näille Juudaan neljälle miehille, joista yksi oli Daniel. Ketä he oikeasti kumartaa? Se alkoi siitä. Niille tarjottiin kaikki maallinen herkut kuninkaan pöydässä. Ei, me syödään eri tavalla, me halutaan pysyä Jumalan yhteydessä, me syödään terveellisesti, siis Jumalan sanan mukaisesti. Sen jälkeen tuli kuoleman eteen, olisi voinut pelästyä, mennä, mutta he yhdessä piti rukouskokouksen, kääntyi Jumalan puoleen, sai Jumalalta viisauden ja ymmärryksen selittää tälle maalliselle kuninkaalle. Ja kaikki muutkin pelastu sen takia. Kaikki muutkin pelastuu sen takia, jos me pidetään Jumalan sanasta kiinni itse. Me pelastutaan ja muut pelastuu. Ja sitten tässä oli ehtona se, että pitää kumartaa. Ja jos ei kumara, niin heitetään tuliseen pätsiin. Ja nämä ei kumartanut nämä Danielin kolme toveri. Tässä ei puhuta Danielista, en tiedä minkä takia, mutta ei Danielkaan varmasti kumartanut. Mutta nämä, ilmeisesti hän oli niin korkeassa asemassa jo, että ne mennyt valittaa nämä kaldealaiset tietäjät. Danielista ne otti ensiksi tikunnokkaan nämä kolme Danielin ystävää ja meni kertomaan kuninkaalle, että sähän on antanut tämmöisen käskyn, että kaikkien pitää kumartaa tätä kuvapatsasta. Ja jos ei heittäydy maahan, niin silloin heitetään tuliseen pätsiin. Ja sitten ne juorus tälle kuninkaalle, tämä Sadrak, Mesak ja Abednego. Se on muuten tämän Sadrakin nimi, jonka ne antoi sille, tämä Hanani tarkoittaa tulta. Sekin on aika mielenkiintoinen yksityiskohta. Niin ne kertoo, että nämä ei kumara, eikä välitä sun käskystäsi. Ei palvele sinun jumalesi, eivätkä kumara kultaista kuvapatsasta, jonka sinä olet pystyttänyt. Jos me ajatellaan tätä maailman tilannetta tällä hetkellä, että mitä maailma kumartaa ja mitä ihmiset kumartaa, niin se on toki menestys ja raha ja arvo ja ammatti ja yleinen mielipide ja kaikkea muuta. Kyllä me tiedetään, mitä maailma kunnioittaa ja niitä pitäisi kumartaa sitten. Ja siinä meidän uskomme koetellaan nytkin, että pidetäänkö me silti Jumalan sanasta kiinni. Nämä ei ole yhtään sen kummallisempia nämä asiat tänäkään päivänä. Me voidaan ajatella, että tässä on joku erikoisuus, mutta ihan samalla tavalla meidätkin koetellaan tänään. Ei siinä ole käytännössä mitään eroa, koska se koetus on viime kädessä kaikki, se on hengellistä. Se taistelu on henkivalloissa loppuviimeksi. Ja se voitetaan sillä, että me käännytään Jumalan puoleen. Ja niin kuin nämä veljetkin teki, ne kääntyi Jumalan puoleen. Ne kääntyi rukoilleen sen puoleen, joka voi auttaa. Että se suunta täytyy olla meillä tiedossa.
Ja tämä on ihan huikea kohta. Kun nämä ei suostunut kumartamaan, niin silloin vihan vimmassa hän oli unohtanut sen, mitä näiden Jumala oli kertonut hänelle sen unen ja näyn perusteella. Ja silloin hän oli kumartanut itse tätä Jumalaa. Ja niin äkkiä me unohdetaan se, kun me ollaan valtaa ja voimaa niin kuin hänellä oli. Ja hän käski tuoda Sadrakin, Mesakin ja Abednegon eteensä ja käski lämmittämään sen uunin, mihin ne laitettiin, niin 7 kertaa normaalia kuumemmaksi. Ja kysyi niiltä, että tahalleenko, tieten tahtaanko, ette tahdo palvella minun Jumalani, ettekä kumartaa kultaista kuvapatsasta, jonka minä olen pystyttänyt. Ja sitten se vielä antoi mahdollisuuden niille, että jos nyt kumarratte, niin silloin selviätte hengissä, mutta jos ette, niin sitten kuolette. Kuinka paljon on viime vuosina surmattu kristinuskon ihmisiä, veliä ja sisaria? Kaikista eniten, 100 000 joka vuosi. En tiedä, oletteko nähnyt niitä videoita, missä näitä telotetaan ISISin toimesta, jossa niiltä kysytään, että ketä sä kumarrat, kuka sulla on se, et kiellä ja ota vastaan heidän. Ja sitten kun ei ota, niin ne katkaisee päät niiltä. Ei tämä tilanne ole niin kuin, se on totta tänä päivänä. Jos ei se nyt ole Ruotsissa tai Suomessa samalla tavalla totta, mutta se on kuitenkin henkivalloista totta. Jos me hävetään Jeesusta tai me lähdetään mukaan semmoiseen, mihin meidän kuuluisi mennä, joka ei Jumalan sanan mukaisesti, niin me ollaan ihan samassa tilanteessa. Ja nyt jo Suomessa valtakunnan syyttäjä päättää siitä, että voidaanko Jumalan sanasta pitää kiinni vai ei. Ja jos pidetään, niin joudutaan rangaistavaksi. Me ollaan huolestuttavalla tiellä. Meidän kuuluisi kultaista kuvapatsasta kumartaa, mutta ei me kumarreta. Me kumarratetaan vaan yhtä Herraa, Jeesusta Kristusta. Ja silloin nämä vastaa tälle kuninkaalle. Nebukadnessar. Tähän meidän ei tarvitse vastata sinulle sanaakaan. Tähän vastaa Jumala meidän puolestamme. Se on se ajatus, mikä näillä on. Jos käy niin kuin olet sanonut, voi meidän Jumalamme, jota me palvelemme, kyllä pelastaa meidät tulisesta pätsistä. Ja hän pelastaa myös sinun käsistäsi, kuningas. Tämä on totta. Niillä oli usko siitä, että kerran tulee se päivä, että näin tapahtuu. Ja sitten ne sanoo, ja vaikka ei pelastaisikaan, niin tiedä se kuningas, että me emme palvele sinun jumaliasi, emmekä kumara kultaista kuvapatsasta, jonka olet pystyttänyt. Siinä tilanteessa, kun sua koetellaan jollain jutulla, olkoon se mikä hyvänsä, vaikkei Jumala näyttäisi, että se ratkaisee sitä asiaa, niin kuin sinä toivot, niin tärkeintä on, että sä sanot, että vaikkei Jumala nyt toimi niin kuin minä haluaisin, niin siitä huolimatta mä pidän kiinni siitä Herrastani ja kuninkaastani. No, se on yleensäkin näin, että joko sitten Jeesus sydämeen ja anteeksianto, tai sitten tulee katkeruus ja kiukku, niin kuin tässäkin. Silloin Nebukadnessar täynnä kiukkua, täynnä vihaa, sydämen vihaa Sadrakia, Mesakia ja Abednegoa kohtaan, hänen hahmonsa muuttui. Kun me oikein vihastutaan, niin kyllä me tiedetään, me on nähty, me niin kuin löytyy semmoinen yllättävä joku perkele meistä, se vaan tulee jostain. Se, niin kuin se vanha Aatu nostaa päätänsä riittävästi, niin jotkut sanoo, että en mä voisi tehdä sitä tai tätä elämässäni, mutta kyllä suurin osa kaikista pahimmista asioista on tehty jonkun yhtäkkisen vihan. Ei ne ole suurimpia rikollisia, jotka on istumassa vankilassa. Ne on, jotka on niin kuin vaimonsakin hakannut tai tappanut, niin ne on semmoisen yhtäkkisen vihan vallassa. Samalla tavalla kuin tämänkin näkö muuttui. Se muuttui mustaksi koko ukko. Ja niin se käski vahvimpien miesten sitoina ja heittää tuleen. Takkeineen, housuneen, päähineen ja kaikkineen. Ja se tuli oli kuumennettu niin kuumaksi, niin se tappoi nämä miehet, jotka vei Sadrakin, Mesakin ja Abednegon sinne. Taivaan tuli, kun kerran tulee, niin se tappaa kaikki muut paitsi Jumalan omat. Se tuli puhdistaa. Tämä on varattu tulevaraan tämä maailma tällä hetkellä. Ei,
Ei jumalata voi kestää Jumala pyhien joukossa. Tuli kuluttaa ja tuli polttaa. Ja kolme miestä heitettiin sinne todellakin. Mutta silloin Nebukadnessar hämmästyi, se näki. Se nousi seisoon ja sanoi, että eikö sinne pantu kolme miestä ja ne näki neljä. Jumala kulkee meidän rinnalla näissä kohdissa, kun tuli rupeaa polttamaan ja meidän uskoa koetellaan. Ja kyllä kolme heitettiin vastas kuninkaan neuvonantajat ja hän sanoo Nebukadnessar, että mä näen neljä miestä, jotka kävelee vapaina tulessa, eivätkö ole vahingoittuneet. Se neljäs on näältään kuin Jumalan poika. Eli Jeesus käveli näiden veljesten kanssa siellä tulessa. Hän kävelee sun kanssa siinä tulessa, kun sua koetellaan. Hän kulkee siinä rinnalla. Siinä on se meidän toivomme. Silloin, kun me mennään pakoon niitä suunnitelmia, jotka maailma tarjoaa meille. Ja suostaa pitää Jumalan sanasta kiinni. Tässä olisi voinut ajatella niin, että minkä takia Jumala nyt panee meidät tonne, kun me ollaan oltu näin hyviä ja pidetty kiinni Jumalan sanasta ja rukoiltu ja ei ole kumarrettu ja sitten me joudutaan kuitenkin tonne tuleen. Niin, sitä voisit kysyä, mutta he pelastu siitä tulesta. Ja me ei koskaan päästä siihen tilanteeseen, kun me astutaan tähän tuleen. Me astutaan niin kuin Pietarikin astui siitä veneestä. Se tuli sinne veteen ja se oli tosi uskon sankari. Sitten vasta kun se rupesi keskittymään siihen, mitä hänen järkensä sanoi, niin sitten hän rupesi uppoamaan. Ja silloin Jeesus tuli ja Pietari huusi avuksi, niin nosti hänet veneensä ja tuuli tyyntyi. Ja silloin ne kumarsivat, että sinä todella olet Jumalan poika. Ja tässä käy samalla tavalla. Kaikki kokoontui, käskyhaltijat, satraapit, maaherrat, poliisipäälliköt, neuvonantajat ja näki, ettei tuli ollut voinut tehdä mitään näiden miesten ruumiille. Ei parta palannut, niillä oli pitkä parta, hiukset, ei kärventynyt, eikä vahingoittunut vaatteet, puhumattakaan, ei ne edes tuoksunut tulelta. Se pelastus, minkä Jumala valmistaa, niin se on niin täydellinen. Siinä ei ole mitään virhettä, se on täydellisesti totta, mitä hän lupaa meille. Ja silloin toisen kerran Nebukadnessar tulee siihen tilanteeseen, että hän sanoo, että siunattu olkoon Sadrakin, Meesakin ja Abednegon Jumala, joka lähetti enkelinsä ja pelasti palvelijansa, kun he turvasivat häneen. Näin he tekivät tyhjäksi kuninkaan käskyn. Näin ne teki tyhjäksi sen maallisen kuninkaan käskyn. Ja ne antoi mieluummin polttaa ruuminsa, kun olisi palveluja kumartanut muuta Jumalaa kuin omaa sitä elävää Jumalaansa. Tämä oli jo aika kova koetus jo, kun oltiin kuoleman edessä. Mikä on kuoleman edessä? Se, että sä kiellät Jumalan sanan, niin silloinhan sä oot siinä tilanteessa. Se ei tunnu joskus siltä, ja me totutaan johonkin asioihin. Ja sitten hän antoi käskyn, että ei muuta kuin koko porukka kappaleeksi, jotka nyt sitten halveksii Sadrakin, Meesakin ja Abednegon Jumalaa. Taloista tehdään soraläjät ja ilmoitti, että kukaan muu ei voi pelastaa kuin tämä Jumala. Se oli valtava todistus. Meidän elämä on sen koetuksen jälkeen. Tulee ensiksi meille itselle todistukseksi ja me vahvistutaan. Ja sen jälkeen se todistaa myös muille. Ja silloin hän antoi käskyn, että tätä Jumalaa täytyisi koko valtakunnassa palvella. No, Danielia voisi jatkaa enemmänkin, mutta tämä on, mua itteni puhutteli eniten just sillä, että vähän niin kuin Abraham, että se oli kaiken toivon ulkopuolella, sanotaan alkutekstissä. Kaiken sen toivon, kun Jumala ilmoitti, että saatte lapsen. Saara oli jo kohtu oli kuolettunut ja Abraham oli jo vanha. Niin hänestä sanotaan, että vaikkei toivoa ollut, niin hän silti uskoi siihen, mitä Jumala sanoi. Ja ei epäily Jumalan lupausta omassa epäuskossaan, vaan vahvistui uskossa antaen kunnia Jumalalle. Eli hän vahvistui sitä kautta
sitten kun se toteutui, mitä Jumala oli sanonut, vaikka itse koki epäuskoa, niin kuin Pietari, kun se rupesi uppoamaan, niin se oli epäuskosta johtuvaa siinä tilanteessa. Mutta Jumala ei siinäkään tilanteessa hylännyt Pietari, ei Abrahami, eikä ketään meistä. Kyllä hän pitää meidät pinnalla ja hän ohjaa, ja koska hän on luotettava, se sana on se, joka toimii niin kuin se sanoo. Jos me luotetaan siihen, niin se pelastaa meidät. Ja nämäkin, jos ne olisi palannut nämä miehet, niin silti ne olisi pelastanut, mutta totta kai tässä oli Jumalan suuresta todistuksesta sitten kysymys. Mutta kyllä se on haaste antaa itsemme otolliseksi uhriksi Jumalalle, ja sitä me saadaan yhdessä aina rukoilla, ettei me anneta jäseniemme ja elämämme vääryyden aseeksi synnille, vaan kuolleista eläviksi tulleena Jumalalle ja vanhurskaiden aseeksi. Ja se on uhraus, joka on Jumalalle mieluinen, ja silloin rupeaa tapahtuu ihmeitä. Rukoillaan tämä loppuun. Joo, kiitos taivaan Isä, että kaikki nämä koetukset on niin kuin, ne on meille niin kuin eduksi ja parhaaksi, koska sitä kautta meidän usko vahvistuu, kun me otetaan sinun sanasi todesta ja ymmärretään, että se mitä sä meille puhut, niin se on meille parasta. Se on sitä kasvatusta sinun tuntemiseesi ja asioista selviytymiseen, kaikkea siitä mitä sitten me ajatellaan, että ja me ei ehkä ymmärretäkään, mutta silloin kun me tartutaan vain sanasta, meistä tulee niitä tahtoihmisiä, ne ei tunne ihmisiä, että emme keskitytä siihen, että mitä me toivottaisiin, että asiat menisivät, vaan siihen, mitä sana sanoo, niin silloin käy sitten toteen, että meidät pelastetaan siitä tulesta. Ja se tuli tulee kerran, kun sä Herra palaat, ja me kiitetään siitä, että me saadaan vastaanottaa tänäänkin armoja ja anteeksantoja, pyytää, että Herra vahvista meidän uskoamme, niin kuin oli sitten Danielin kavereilla Meesakilla ja Abednegolla ja Sadrakilla. Saata samanlainen ymmärrys, ei kumareta kuvapatsaita eikä maailmanjumalia, ei sitä mitä maailma tarjoaa, vaan pidettäisiin kiinni sinun sanastasi, joka tekee meistä eläviä ja mahdollisia sinun käyttöösi. Kiitos siitä. Aamen.